Tervehdys Mika Vauhkala Helsinki ja koronapassiasiaa. Korkeimman oikeuden valitus sivu 13 ja tässä on kyse esteellisestä tuomarista Marko Lepistöstä, joka on ollut tuomitseen koronaan liittyvää keissiä ja ilmiselvän esteellinen, koska on osoittanut asenteellisuutta tässä tuomiossaan. Ja pariskunta ei ole halunnut käyttää maskia, kun on mennyt naisten klinikalle. Käräjätuomari Marko Lepistö on toiminut käräjätuomarina asiassa. Tapauksessa oli kyse kantajien vaatimasta hyvityksestä yhdenvertaisuuslain rikkomisen johdosta, kun HUS Helsingin naistenklinikka ei ottanut kantajia vastaan, koska he eivät käyttäneet kasvomaskeja. Naisten klinikalla oli tuolloin voimassa maskisuositus. Lepistö hylkäsi kanteen haastetta antamatta muun muassa sillä perusteella, että kantajien kannevaatimuksen taustalla oli denialismiin perustuva koronapandemian vakavuuden kieltäminen. Käräjäoikeuden käsityksen mukaan kantajiin väitetysti kohdistettu menettely on perustunut kuitenkin tapahtuma-aikana yleisen käsityksen mukaan tarpeelliseen ja välttämättömään keinoon suojata sairaalaympäristössä oleskelevien muiden ihmisten terveysturvallisuus. Yhdenvertaisuuslaki ei voi suojata yksilön sellaista mielipidettä, joka on tai saattaa olla omiaan vaarantamaan muiden ihmisten terveyden tai yleisen turvallisuuden. Edelleen tuomion mukaan kantajat olivat siis aviopari, jota oli estetty esitetyn mielipideen vuoksi pääsemästä lapsivesitutkimukseen. Kantajat olivat ilmoittaneet, että he eivät uskoneet COVID-19-pandemian vakavuuteen ja että ainakaan maskit eivät auttaneet kyseistä tautia vastaan. Maskin ja visiirin käyttö aiheutti molemmilla paniikkikohtauksen. Tuomari Marko Lepistö on siis jättänyt toimittamatta haasteen HUSille sillä perusteella, että hän itse on esittänyt kantajien kannevaatimuksen perustana olleen denialismiin perustunut koronapandemian vakavuuden kieltäminen. Mitään tällaista denialismiin liittyvää väitettä ei kuitenkaan haastehakemuksessa esitetty. Lisäksi kantajiin kohdistettu menettely, maskin käytön vaatiminen, on tuomarin mielestä perustunut tarpeelliseen ja välttämättömään keinoon suojata terveysturvallisuutta. Oikeudenkäymiskaaren 5. luvun 6. pykälässä säädetään kanteen tutkimatta jättämisestä ja asian ratkaisemista vastausta pyytämättä. Tuomioistuimen on jätettävä kanne tutkimatta, jollei kantaja noudata hänelle annettua 5. pykälässä tarkoitettua kehotusta ja haastehakemus on niin puutteellinen, epäselvä tai sekava, ettei se kelpaa oikeudenkäynnin perustaksi, taikka jos tuomioistuin ei muusta syystä voi ottaa asiaa tutkittavaksi. Tuomioistuimen on hylättävä kanne tuomiolla siltä osin kuin se on selvästi perusteeton. Tämmöistä Free Human, eli vapaa ihminen näin suomeksi sanottuna, huppareita maxboldberg.com, niitä on mennyt hyvä määrä. Sieltä löytyy kahvimukeja, teepaitoja ynnä muita. Eli maxboldberg.com voit tukea tätä meininkiä vapauden puolesta, tai siis taistelua vapauden puolesta. Kiitos kaikille ja mukavaa päivänjatkoa sinne. Moi!